Niin niin kuin näkyy, niin tosiaan meitän monen eri lähtöön. Et joku tosiaan törmäsi tällaisen uutiseen, että tältä näyttää tosiaan tämän vampyyri, psykologi Andreas, joo, ihmisverta ja nukkuu arkussa. Että tämä on vielä psykologi. Mutta siis mun mielestä kaikilla on oikeus olla sitä, mitä ne on. Että et tämä on valinnut tällaisen elämäntyylin ja ulkonäön, mitä hän ihailee ja tuntee itsensä olevaksi, niin mä en niin kuin näyttäisi mitään pahaa. Et jotkut meistä haluaa olla keneä, jotkut varpeja, jotkut haluaa olla kissoja, koiria, jotkut haluaa olla vampyyreitä, jotkut en tiedä mitä. Mutta niin kuin tässä näkee, että meitä mahtuu maailmaa niin kuin paljon erilaisia ihmisiä, niin kuin, että se keltää pois. Niin mistä kaikki alkoi? Niin tästä sitten mä tulin kaapista ulos 2014 niin kuin kaikille romaneille ja mustalaisille siis, että olen homoseksuaali ja mä tein sen vähän tälleen provosoiden. Mua naurattaa nyt näin jälkikäteen. Tää on tosiaan 5.7.2014 niin, että tosiaan poserasin tässä Mekon kanssa, olin pukeutunut naiseksi. Että tää on parin alkeeman juttu. Että täällä mä kerron siitä, miten mua on syrjitty ja että kun mä oon romania homoja. Kahdesta vähemmistöstä yksi ei siedä toista, hän väittää. Tää on lisää. Tässä näkee niinku minkä näköinen mä oon tosiaan ennen ollut. Tässä ei ole nenäleikkausta, ei huuli, ei poskii. Siinä ei mitään. Noniin, moi. Mä laitoin sulle viestin, että tuu vaikka 15.15 sinne. Joo. Okei. Tosi jännää nähdä. Niin on. Ihanaa veli, kun mä näen sit. Tosi kivaa. Niin on. Mulla on niin luonti ikävä kesti. Mä oon tarvinnut tällaista isoveliä just mun lähelle. No mä en tiedä, onks Penni hyvä isoveli tai roolimalli. No. Se nyt tuli, kun vihaa odottamista. Se on ehkä samanlainen kuin minä, että hän joutuu odottaa niin kuin mua. Mä teen kaikkia promo-juttuja ja sitten tällaisia mainosjuttuja. Ja siitä mä oon iloinen, kun sä oot julkisuuteen tuonut itsesi. Sä oot se oma itsesi. Mä oon oikeesti iloinen sun tuonut. Kiitos. Tää tarkoittaa sitä, ei se vaan, että mä sanon, vaan tää oikeesti tarkoittaa. Joo, mä uskon. Mulla oli tosi hieno, kun mä katsoin sua telkkarista, mä olin kaiken hei hehkutti, toi on mun veli ja kaikki, se on hyvän näköinen, mä tulin totta kai. Mut se telkkari juttu, se on vähän sellainen, mä en pidä sitä sinänsä, kaikki noi muut, mitä mä oon niinku antanut, niin kaikki lehtijutut ja tää, mun mielestä ne on ollut enemmän sellaisia niinku. Siis meni ihan siis todella hyvin.
toi koko tapaaminen. Mä oon tosi positiivisesti yllättynyt, että meillä oli tosi samankaltaisia niin kuin, tai me samankaltainen ajatusmaailma ja niin kuin synkkäs tosi hyvin ja huumorintaju oli samankaltainen ja kaikki, että mä oon tosi innoissani ja ootan, että me nähdään taas ja pidetään nyt tiiviisti yhteyttä ja tää oli niin kuin muuttaa koko loppuelämän tolleen, että löysi niin kuin oman sisaren sitten elämään. Mä osaan olla myös kova. Ja sen takia mä osin Marian, koska mä tykkään sen tyylistä ja suorasukaisuudesta. Mä tykkään puhua myös asioista suoraan. Mutta mä en lähde tollaseen mukaan, että jankataan jotain. Miten laitos myöhemmin? Joo. 18 on semmoinen suora kurkistus. Jutellaan vaikka sen jälkeen. Okay. Joo. Mut ihanaa, kun oot täällä. Tervetuloa. Joo, kiitos. Niin, totta kai. Puhkuu vielä. Niin. Mut nyt mä oon jättänyt sille alkoholin. Media-aikaa. No, mutta nytten. Mua jännittää. Anna joku vinkki. Useita kertoja, mutta varsinkin silloin. Älä mieti liikaa. Joo. Mä haluun mielellään, että tulee mitään yllätyskysymyksiä, että kerro rehellisesti vaan. Joo, et just näin. Jos on jotain luurankoa, mitä sä haluat kysyä, niin sano ne mulle etukäteen. Joo, ehdottomasti kyllä. Oletko tehnyt sellaisen luettelon tai suunnitelman, mikä määrä sulla on tulossa kaikkia kirurgisia toimenpiteitä? En. Et mä en ole yhtään silleen tietoinen. Mä oon vaan tietoinen nyt. Meillä on vähän niin kuin hetki kerrallaan ja sen mukaan, niin kuin, mitä mä haluan rakentaa itseäni. Koet sä, että sä oot tullut lapsena hyväksytyksi ja rakastetuksi sellaisena kuin sä oot? No silloin kun mä olin ihan lapsi, niin joo. No milloin se loppui? Varmaan sitten kun mä muutin omilleni, mä olin 18, niin sitten pikkuhiljaa musta pyöri sellaisia huhuja, että mulla olisi olla homoseksuaali, niin mä olin tullut kaapista. Ja mä olin naimisissa, kun mä olin 21. Joo. Niin mä olin 3 kuukautta naimisissa. Okei. Oliko se ihan joku pakkoavioliitto vai itse valittu? Se oli itse valittu ja vähän että mä tein sen painostuksesta vähän niin kuin, että mä halusin, että ne juorat kaikkoa, että olleet mä voin elää rauhassa. Joo. Mä toivon, että haluan. Sen takia, että mä kaivun ne luurankoja. Ei, sen takia, kun sä oot kova tyyppi. Joo, mä mietin vaan, mutta mä tiedän, että se menee hyvin, kun mä menen tonne. Mä toivon niin. Moi moi! Joo. Hyvin menee. Tuttu mies haluaa näyttää Ken Lukelta ja hän on valmis tekemään sen eteen melkein mitä tahansa. Tervetuloa Joni Virtanen! No tässä on nyt tämä kuuluisa Ken Lukke tai ainakin yksi versio siitä. Joni, miksi ihmeessä sä haluat näyttää tältä heivolta? Se on ollut sille pienestä asti mulla sellainen niin kuin, että mä oon tuntenut, että mä oon väärässä ulkokuoressa. Että mä oon verrannut sitä transsukupuolisuuteen ja tuntee olevansa niin kuin väärässä sukupuolessa. Mä tunnen olevani väärässä niin kuin ulkokuoressa. Huhu. Tosi hyvin meni. Yes. Täällä haastattelu. Kiitos. Onnea sulle. Kiitos. Ihan mahtava. Vitsi, se oli niin loista. Näytikö mun tosi hermostuneelta? Huhu. Siis tällä pieni jännitys on aina hyvä. Ei yhtään huono,
Ai joo. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista tilata Huippukivan kanavaa.